Tuloa Kebab-kenraalin kanavalle, jossa teen siis pääsääntöisesti erilaisia pelaamiseen liittyviä videoita tai videoita aiheesta, jotka itseäni pelaajana kiinnostaa. Olen tosiaan Elder Scrolls Online-peliä pelannut hurjat tuntimäärät, kun siihen tartuin vuoden 2019 marraskuun puolissa välin, silloin kun oli ilmainen kausi pelin ja menin tämän jälkeen ostamaan pelin Elsewhere lisärillä ja olen striimannut ja pelannut peliä hyvinkin ahkerasti tämän jälkeen. Vuosi on nyt todella lopuillaan ja kun nyt valmistaudumme itse vuoden loppuun aikoihin oleviin juhlallisuuksiin ja seuraavaan vuoteen, niin Elder Scrolls Online-pelissä ollaan jo vuodesta 2016 asti vietetty vuosittain siis New Life Festival-nimistä juhlaa, johon nyt tutustutaan tarkemmin ja annetaan siis puheenvuoro Predalle, joka kertoo meille, mistä New Life Festivalista on kyse. It marks a fresh start to the new year for all who walk beneath the sun. Everyone in Tamriel celebrates. Well, perhaps not the Maurmer, but everyone else. You should try it for yourself and see. The New Life Festival was once a celebration of Magnus, the sun god. No niin, kiitos Breda tuosta selityksestä. Eli nyt kun tosiaan meille on kerrottu, mitä New Life Day tarkoittaa Elder Scrolls Onlinein asukkaalle, niin on aika suorittaa kaikki 9 juhlallisuutta, jota Bredan antaa, ja ottaa selvää nyt, mitä kaikkea se tarkoittaa erille kansoille ja tavoille. The High Elves of Haven have the War Orphan Sojourn. They travel to a temple in the heart of Grotwood and donate what they can. I'll mark your map. It's quite simple. Give what you are able to give. Ensimmäinen osuus oli, kun meidät lähetettiin High Elves of Havenien luokse, jossa heillä vietetään tapahtumaa nimeltä War Orphan Sojourn. Ainakin sanan kirjan mukaan Sojourn tarkoittaa väliaikaista pysymistä, ja osallistuminen tällä kertaa tarkoitti rahalahjoituksen lisäksi pyhinvaeltajien suojelemista hirviöiltä. Few who walk the War Orphan Sojourn have your generous nature. It is not easy, but it eases their burden, which is all they know. Tämän jälkeen meidät lähetettiin Lower Jorgim-nimisen paikkaan, jossa Nordsit, eli pohjoinen kansa, ihan näin Suomestakin mahdollisesti inspiraatiosta saaneessa tilaisuudessa, jossa sitten yksinkertaisesti riisutaan ylimääräisestä vaatteestaan pois ja hypätään hyiseen veteen. Täältä sitten lämmittelemään leirinuotion ääreen. Sopivasti jäisestä ympäristöstä lähdetään sitten Aligrien lämpimään autiomaahan, jossa se sijaitsee Bergama. Siellä he viettävät New Life Festivalia järjestämällä juoksun Sore-nimisen taistelijan kunniaksi, joka omalla urotyölään aikoinaan pelasti kaupungin pahan sotalordi Emes Poisontonkuen sotajoukoilta syytyttämällä kaupungin hyökkäyksestä kertovat vartiovalot päälle ollessaan hyvin sairaana ja näin pelasti kaupungina. And with the signal fires lit and our defenders alerted, Zora finally collapsed. Such courage drove our ancestors to victory against the warlord and his band. To understand her sacrifice is to understand Bergama. Seuraavaksi lähdetään hieman kepeämpiin tunnelmineen Auridon-nimisen kaupunkiin, jossa puuhaltijat viettävät festivaalia, jossa he hittelevät toisiaan mutapalloilla ja myös tällä kertaa näytetään hieman, etteivät 3 eri allianssin suurlähettiläät, jotka tapaavat kaupungissa, ottaisivat toisiaan liian vakavasti. Niin käydään heitä heittelemässä hieman mutapalloilla kanssa. Is that really necessary? Wonderful! Mud on the face reminds us that life is not always so self-important. With new life comes a bit of fun for those who aren't too proud to take part. Täältä sitten matkani vie Hismiriin, argonialaisten Fishbone Feast-nimisen Shadowfenin vanhimpaan juhlan, jossa he, jotka pystyvät kalastamaan, kalastavat ja tarjoavat näitä heille, jotka eivät muutoin pystyisi. I smell fish. Have you brought fish? Delightful. I'll prepare them all. Your generosity warms the heart. Did you know we bring fish to those who cannot attend? The old, the infirm, the destitute. None shall go hungry. Seuraava pysäkki vie meidät Bethnikin örkkien luo, jossa tarvitsee käydä hieman metsästämässä lihaa,
ja etsimään hunajakennoa saarelta, jotta päästään nauttimaan kunnollisesta metsästäjien juhlaaterioista, jotka sisältää tietenkin kaljaa, hunajoitua susipiirakkaa sekä kitkerää vuohenjuustoa. Ja tämä tietenkin kruunataan kunnollisilla kiitoksilla. Täältä sitten lähdetään kajittien luokse ja viettämään heidän kujeilijajumala Rajinin Trial of Five Glaive Gull nimistä juhlaa, jossa on siis tarkoitus avata 3 lukkoa tiirikoiden ja palauttaa niiden sisältö Tumira nimiselle henkilölle, joka siis tätä tilaisuutta valvoi. What coins? You aren't the only one who honors Rajin. As you brought them to me, another retrieved the coins from your pocket and returned them to the chests. Such is how Ralgar celebrates the new life. Täältä sitten matkamme käy Ebon Hayartin kaupunkiin, joka kiersi aikoinaan tummien haltioiden tanssimisen. Ja tummat haltijat kehittelivät oman salaisen tanssinsa nimeltään Lava Foot Stomp, jonka harjoittelemista he perustelivat sillä, että sitä tarvitaan silloin, kun jostain syystä kengät syttyisivät tuleen. Ja tätä sitten salaa harjoiteltiin muiden pinssejä pitävien ystävällisten henkilöiden kanssa tavernoissa. Sitten viimeisenä päivittäisenä tehtävänä meidät lähetettiin vielä Algairen linnaan, jossa bretonit viettävät juhlaa nimeltään Castle Charm Challenge, jossa siis päästään esiintymään väkijoukolle erilaisissa esityksissä. Tässä oli kaikki 9 erilaista juhlallisuutta New Life Festivalissa Elder Scrolls Online-eventissä, johon itsekin tänä vuonna osallistuin ensimmäistä kertaa. Itse festivaali jatkuu vielä tammikuun alkuun, ja tuossa samalla ihmetellään, mitä kaikkea saatiin palkinnoksi näihin osallistumiseen. Ja tämä kyseinen event siis on nyt vuonna 2019 järjestetty 4. kertaa ja luultavammin vuoden päästä uudelleen. Ja tosiaan tässä oli nyt tämä video ja aletaan itsekin pikkuhiljaa valmistautumaan tuohon loppuvuoden rituaaleihin, johon itselläni yleensä kuuluu sauna, hyvä ruoka ja rauhoittumista. Ja uuden vuoden raketit käydään katsomassa sopivasti tuosta lähellä olevan korkean mäen päältä, josta näkee pitkälle kaupungin hälyn ja kerrostalojen ylitse. Ja tietenkin nautitaan itselle niin tärkeitä perunasalaattia ja höyrystettyjä nakkeja. Tää on kebab-generaali, kun lopettaa tämän videon. Ja mikä, ettei jos oot näin loppuun asti tätä videoa päässyt, niin tohon tulee edellinen video ja sulle suositeltu video vielä. Ja ei mitään muuta kuin pelataan, kun tavataan. Ja kahnaa vahtilaukseen ja moi moi!